Huomenta. Tänään on ensimmäinen Halloween-video. Mä ajattelin, että mä sisustan tämän kämpää jotenkin Halloweeniksi enemmän. Koska jätetään lokakuuta, niin on tietenkin spooky season. Niin lähdetään katsoa, mitä kaikkea me löydetään tänne koristeluksi. Ostin normaalisti tämmöset söpöt Halloween-servetit. Ja sit mä löysin sieltä tämmösiä hienoja kynttilöitä, missä on tämmösiä lepakoita. Ja sit tässä oli kurpitsa, ja tässä nyt on sama toi. Sopii niin kivasti tohon. Sit mä oon laittanut tänne hämähäkkejä ja sit täällä on näitä luurankoja ja sit tossakin on hämähäkki. Sitten on vielä yksi luuranko siellä. Sit mä laitan tonne noin kurpitsat ja ton pääkallon, niin siellä on kans vähän Halloween-meininkiä. Tänään tuli käyty Ikeassa, sit mä hain sieltä tämmösen hienon vaasin. Nyt tänne pitää ostaa näin kukkia. Mä oon ihan sika pitkään hallunnut tän. Varmaan kuin vuoden. Mä kävin hakemaan tän. Sit mä kävin Toikerissa. Sit mä ostin sieltä tämmösiä ihmeen. Tää niinku blood capsules. Tämmösiä mitä laitetaan tänne suuhun. Ja sit ne tulee verta. Mulla mieleen, että voisi olla ihan sika hauska testaa, että jos joskus tekee vaikka kauhuleffan, niin sit siihen. Sitten mä ostin lisää kynttilöitä. Ja siellä ne tuo Tigerissa maksaa kuin 50 senttiä, niin ostin pahan tahon, kun mulla on tullut 2 pulloa, niin siihen tämmöset mustat. Se. En kauheasti löytänyt Tigerista, siis sitä mitä mä katoin. Niin ei ollut sinänsä paljon, mutta sitten mä löysin tämmösen ihan sikasöpön mukin. Mulla on ihan kauhean kasa mukeja. Mutta tämmönen sepä kurpitsa. Kurpitsa muki. Mä ostin myös karkkia, nyt mä ostin näitä. Mä en tiedä, kuka muistaa näitä. Nää on sika hyviä nää lakritsi piiput. Sitten nää, mä oon ihan rakastunut näihin Haribon näihin. Ihan sika hyviä tämmösiä vaahtokarkkeja. Mun piti näyttää vielä nää mun valot. Nää nyt on viime vuodelta kai, vai toissa vuonna, tämmöset pääkallovalot. Tämmöset sikahienot. Nää nyt toki vähän ehkä huonot, kun ei ole pimeetä, mutta sit kun on pimeetä, niin siihen on hyvät. Löysin tuolta mun yhdestä kaapista vielä tämmösen pääkallokynttilän ja sit tämmösen mustan maljakon. Ja sit tämmösen tätä arkun, minkä mä oon joskus maalannu. Niin nää sopii nyt tähän Halloween lisäksi. Hyvä, kun mulla on tämmösiä pieniä pulloja, niin sit mä töissä tulostin näihin tämmösiä Blood de la Witch. Ja sitten se on tämmönen Le Poison. Ja sitten tää on Web de Spider. Tää on kyllä vanha jääkärmaister toi. Mallasin ton korkinkin mustaksi. Ja sitten tää on joku vanha tämmönen. Tää on hieno. Sopii kans tohon sisustukseen. Mä en tiedä, mitä mä laittaisin näihin. Laitaks mä vaan niinku vettä ja mustaa maalia. Mä en tiedä, laitaks mä tänne jotain semmoista oikeet juotavaa sitten. Kävin ostaa vähän lisää tavaraa tohon Halloweeniin. No, Eka ostin vaan nenäliinoja, koska näitä tarvii koko ajan. Sitten mä ostin seittiä. Nyt en voi laittaa seittiä. Sitten nää on siis parhaita. Nää on vähän niinku, tiettäkö ne joulun semmoset. Nää on niinku tämmöset kurpitsapallot. Suklaakurpitsapallot. Mun iho tulee kyllä olemaan varmaan ihan kuin teinillä, kun syön näitä herkkuja vaan. Sitten mä ostin tämmösen hienon talon tai tämmösen, missä voi tehdä ja
Siihen on myös koristeet. Voin tehdä sit erikseen vielä videon tästä, kun mä koristelen tän. Nyt mä ostin vaan ripsarit tälleen. Sit mä ostin tämmösen pienen pumpkin pallon. Laittoi tän tonne johonkin. Nyt mä ostin jotain tämmösiä Halloween Bubblegum Chew and Cry Extremely Sore. Tää on niin hauskalta. Koska musta tuntuu, että mikään ei oo kirpeä oikeesti. Mä tuoksuu kyllä ihan tämmösen lapsuuden karkeen katotaan. Tai siis kirkolta. No. Mä oon tämmösiä palloja. Vähän on kirpeitä. Ei ihan tarpeeksi. Sitä iso. Mikä iso? Mä en sinne tonne iso. No ei sinä. Miks se niitä tästä se? Helvempi. Tällainen jäättikurvi. Nyt mennään katsomaan, mihin me laitetaan. Ihan kauhean iso, se ei oikein mahtunut mihinkään. Sitten ei mennä pysyä tässä. Saa nyt olla noin. Tässä nyt on vielä kehyksiä, mitä pitäisi laittaa seinälle, mutta voi koristaa siinä nyt sitten. Laitan ne purkat nyt tämmöseen söpöön. Nyt en söpöltä tähän. Kokonaisuus. Pieni mäkkitauko. Ennen. Lutsu on ihan valmis syömään mun hampurilaisen. Haluatko? Haluatko sen? Haluan varmaan enemmän noita kananuketteja tuolta, mutta kohta saat niitäkin. Syödään, sitten jatketaan koristelua. Laitan tähän tätä seittiä. Mä katsoin, jos mä saan sitä vielä johonkin noihin tai johonkin. Sitten tähän, että tuossa on noita hämähäkkejä. Tää hyvältä. Sitten mä laitoin tälle pikku mustekalallekin. Sitten mä laitoin tonne peiliin, niin nyt on. Mä laitoin tuohonkin hämääkin seittiä hämääkin. Tää nyt tää niin hauskalta. Se on niin hyvä, kun mä oikeesti siis rakastan Halloweenia tosi paljon. Kaikki kauhujuttuja ja kaikkea tämmöstä. Niin, sitten se on ihan paras koristella enää mun kotiin ihan tämmöiseksi. Halloween moodi ja kauhu moodi. Melkein meinasin ostaa Lussullekin semmoset pienet siivet, mutta sit mä olin se, no en mä ehkä viitti, kun se ei oikein tykkää mistään pukeutumisesta, niin jätin sen nyt väliin, mutta ainakin sain nyt jotain tähän. Kiitos, että katsoit tämän videon, muista tykätä tästä, muista tilaa mun kanava. Me nähdään sitten seuraavassa videossa. Moikka!